Heidi ja sä oot tullut katsoa minun käsityöaiheesta YouTube-kanavaa Hopeavilla. Tervetuloa! Nyt on jakso numero 25 ja tänään on 2.1. Vuosi on 26. Perjantaita vietellään ja mulla on tänään ylityövapaani. Ajattelin, että nyt on hyvä aika kuvata ja sopivasti tälleen uuden vuoden kynnyksellä. Täällä on nyt taustalla meillä kassu, joka toivottavasti nyt rauhoittuu tuohon sitten pötkötteleen, mutta katellaan. Hän siellä nyt mietiskelee, että mikä homma tää nyt on. Edellinen jakso oli joulukalenterijakso ja sitä edeltäväkin on ollut jonkun aikaa sitten. En tiedä, muistaako kukaan enää, että mitä oli silloin keskeneräisenä, mutta muutamia semmosia, mitä sen jälkeen on valmistunut, niin on. Yksi syy tälle kuvaustauolle on se, että mä oon tehnyt tosi paljon joululahjoja ja niitä en ole voinut sitten täällä myöskään näyttää, koska aika moni sellainen, jolle niitä lahjoja meni, niin katsoo myös näitä jaksoja, niin ei ole voinut sitten niitä näyttää. Mutta semmoisia pieniä aloituksia voisin tähän kertoa, että vaihoin nyt vähän kuvauspaikkaa. Ajattelin tehdä tästä kuvaamisesta tänä vuonna itselle huomattavasti helpompaa, että vaihoin vähän tosiaan kuvauspaikkaa täällä meillä kotona, niin tämän saa nopeammin pystyyn. Ei tarvitse siivota keittiön pöytää ja siirrellä. Ja mulla tuossa hajosi vielä puhelinkin loppuvuodesta ihan tuossa joulukuussa just ennen joulua, niin panostin sitten nyt sellaiseen puhelimeen, jossa olisi hyvä etukamera, niin toivottavasti nämä videoiden laatukin vähän paranee. Mutta ehdottomasti haluan jatkaa kuvaamista, vaikka tämä nyt on ollut vähän hitaanlaista. Nämä on kuitenkin tosi mukavaa ja tykkään itse katsoa tosi paljon toisten videoita. En tiedä, kuinka moni on katsonut sitä joulukalenterijaksoa, mutta siinä tosiaan kerroin vähän noista jouluajan, mitä perinteitä ja mitä muutoksia on ollut. Tosiaan ensimmäistä joulua täällä uudessa kodissa ja nyt sitten pitäisi pikkuhiljaa alkaa jo joulukoristeita purkamaan pois. Nyt on ollut tosi monta ihanaa haastetta tulossa vuodelle 2026, näitä neulomishaasteita ja yksi niistä on Lankavilmalla ja siinähän olisi tämä startiton tammikuu ja katsotaan, että kuinka pitkään se itsellä toteutuu, mutta piti tuosta loppuvuodesta aloittaa vielä muutama ihan oikeastaan viimeisen tunnin aikana vielä vuodelle 2025, että varmasti olisi sitten jotain neulottavaa. Mutta en ota kyllä mitään paineita. Jos haluan aloittaa tammikuussa jotain, niin aloitan, koska haastehan voi myös, no ei epäonnistua, mutta vaikka on startiton tammikuu, niin voi ajatella, että aloittaa vaan semmosia, mitä oikeasti haluaa, eikä aloittele ihan kaikenlaista. Mutta pidemmittä puhetta voitaisiin mennä suoraan noihin valmiisiin neuleisiin. Ensimmäisenä voitaisiin aloittaa sellaisesta huivista, joka oli viimeksi kesken. Ja se oli tuo Heidi Alanderin suunnittelema 100-kielihuivi, jota mulla ei ole enää tässä, koska se meni joululahjaksi. Ja voin laittaa tähän sitten kuvan nyt siitä, niin näette minkälainen siitä tuli. Sitä oli aivan ihana neuloa. Ja en ole pitkään aikaan neulonut tommosia isoja huiveja, niin se oli kyllä aivan ihana tehdä. Se lähti tosiaan puolison äidille ja oli tosi mieluisa ja sattui väritkin sitten, että osasin vähän oikein arvella, että mistä hän tykkää, niin vaikutti mieluisalta. Niin oli kyllä ihana antaa sellainen joululahja. Ja toinen, mikä oli edellisessä jaksossa kesken, oli tämä Petit Knitin Ankerspaita. Eli siinä kerroin, että aion tämän tehdä niin, että sen sijaan että tekisin pitkähihasen, niin teinkin tästä tämmöisen mekkomittaisen. Laitan tästäkin kuvan, koska tässä on niin vähän tilaa, niin eihän tästä mitään näe. Mutta tässä oliko tässä Novitan taikapilvi, olisiko ollut lankana, eli näitä mitä Tokmanni myi eurolla. Ja nyt en muista kyllä yhtään, että paljonko mulla tähän sitä lankaa oli varattuna, olisiko ollut 400 grammaa, 500 grammaa, en valitettavasti muista. Yksi tämän vuoden tavoite onkin, että mä ostin jo tuossa uuden kirjan, johon ollaan sitten merkkaamaan, koska ei mitään puikkotietoja muistissa, ei langan menekkiä, ei mitään, että jos mä haluaisin toistaa tämän, niin miten se onnistuisi. Et sehän siinä on, että jos tekisi vaan aina yhden jokaista neuletta, niin sitten sillä ei olisi niin merkitystä, että millä sen on tehnyt, mutta kun yleensä jos joku on mieluisa, niin tykkään tehdä sen toistekin, niin olisi se ihan kiva, että ei tarvitsisi aina mietiskellä uusiksi. Mutta tämä tosiaan valmistui, tästä tuli tosi kiva. Ja
ihan hivenen tein tänne helmaan lisäyksiä, että sain tätä helmaa vähän leveämmäksi, mutta halusin siitä aika semmoisen tyköistuvan. Ja tykkään kyllä tästä tosi paljon. Tämä on muutaman kerran ollut käytössä, että en ole vielä ihan hirveästi käyttänyt, mutta koen, että tämä vihreä sävy, vaikka on itselle vieraampi, niin tämän punaisen tukan kanssa nyt sopii tosi hyvin. Mutta laitan tästä tosiaan kuvaa tuohon, niin näette paljon paremmin, miltä se näyttää sitten päällä. Mutta ehdottomasti oli hyvä ajatus se, että tästä tekisit sen lyhythihasen, koska tällä on nyt varmasti näin enemmän käyttöä, vaikkei vielä ole niin hirveästi käyttöön ehtinytkään. Tuossa jouluaikana halusin aika paljon pitää noita jouluneuleita, niin nämä omat sitten muut on jäänyt vähän vähemmälle käytölle. Ja sitten katsotaan, nämä on varmaan joskus näyttänyt ehkä. Yritin katsoa tuossa en ainakaan edellisessä jaksossa, mutta tällaiset sukat. Nämä on Fingerin vahvusta merinolankaa, saakavuuli värjäämää. Ja nämä on tullut tuossa, olisiko siitä 2 tai 3 vuotta aikaa, niin joulukalenterissa oli se jouluaaton lanka. Ja nämä on ottanut kyllä siis neulomista vaikka kuinka kauan ennen kuin aloitin, ja nyt nämä otti keskeneräisenä tosi pitkään. Ja nyt nämä on vihdoin valmiit. 2 sukkaa, mutta katsotaan toista. Eli mulla on 64 silmukkaa tässä, mulla on 2 oikein, 2 nurin resori. Nyt on tehnyt tämmöisiä vähän pitempivartisia sukkia. Sitten tässä on ranskalainen kantapää ja leveä nauhakavennus. Ihan tämmönen perussukka, koska näin kirjava lanka, niin se ei kyllä siihen kaipaa mitään pintaneuletta, koska se ei sitten siitä kuitenkaan erottus. Ja sen tässä niin kuin huomaa, että käsiala vaihtelee edelleen, mikä mulla on ollut tässä haasteena. Ja nämäkin on hivenen toinen on hivenen leveämpi ja se vaikuttaa jonkun verran myös tähän, että miten tämä langan kirjavuus niin kuin näkyy. Mutta ei onneksi niin iso ero, että se niin kuin häirittisi käyttöä, mutta selkeästi niissä on pieni semmoinen kokoero, että toinen on tiukempaa käsialaa. 2 millin puikoilla nyt on neulonut, että mulla on 1,75 ja sitten 2 millin puikkoja. Ja tuossa, jos Instassa seuraat minua, löydyn siellä Heidi Marjamoi nimellä, niin tuossa kyselinkin, että mullahan on ollut lemppareita nämä yksisarvispuikot, Addin Unicornit, niin mulla on niissä kaikissa mennyt kaapelit ihan tämmöiselle kierteelle. Nythän on hoksannut ottaa niitä yhtään tähän, mutta siis ne ei todellakaan, että kun kaapelin kuuluisi olla semmoinen kuitenkin, niin kuin, että jos on mukava neuloa, niin semmoinen aika suoraa, että siinä ei ole semmoista muistia, niin ne jää ihan semmoiselle kierteelle. Niin nyt on vähän sitten ollut puikkojen kanssa nyt hakemista, että millä sitten tykkää neuloa. Mutta itse asiassa todennäköisesti huomenna saan tuossa haettua semmoiset ihan lyhyet minipyörät, eli tämmöiset 23-senttiset minipyörät, joita ootan siis tosi innoissa, että pääsen kokeilemaan. Ne on 225, ostan ne käytettynä. Mutta ihan kiva päästä kokeilemaan, koska olen nyt aika paljon katsonut jenkkitubettajia, muun muassa Crazy Sock Lady ja sitten Summerlin videoita nytten, niin he on niistä puhunut niistä lyhyistä pyöröistä ja haluan kyllä päästä kokeilemaan. Ja itse asiassa näistä sukista, kun nämä sain valmiiksi, niin lähtikin semmoinen oikea sukkainnostus. Että se jotenkin se semmoinen, nämä on ollut niin kauan kesken, ja mä ajattelin, että mä en halua mitään muuta aloittaa niin kauan, kun nämä on kesken, niin nyt kun nämä sai tehtyä, niin se, että okei, nyt mä voin aloitella. Kassu siellä mietiskelee vähän, että mikä homma tää on. Mitä se pöpöttää tuossa lattialla. Mutta näistä tuli aivan ihanat ja nämä on omaan käyttöön, omaan jalkaan sopivat. Ja tykkään tosi paljon neuloa tämmöisiä perussukkia. Tosi paljon neuloin tosiaan joululahjaa tänä vuonna, tai nyt tosi paljon, mutta tein aika paljon sukkia, yli 10 paria. Mulla ei kaikista niistä ole edes kuvaa, mikä vähän harmittaa, mutta oli vähän sitten, jäi vähän viime tippaan tuo viimeistely, niin oli pakko paketoida, eikä sitten tuloittua kuvia. Mutta muutamat sukat mulla on tässä, niin näytän niitä. Tuolle Hellulle tein tällaiset perussukat, tämmöiset glitter-versiot. Hän ihastui tuolla Oulun kädentaitomessuilla, se oli hand finished kojulla. Olisi ollut myynnissä semmoista aivan ihanaa käsinvärjättyä tämmöistä sinistä glitterlankaa. Ja kun tuo oma budjetti tällä hetkellä on mitä on, niin en raskinut sitten ostaa, että olisin sitä neulonut. Mutta olisi pitänyt, koska sitten kun mä näin, että Novitella on tullut tämmöistä joululankaa, jossa on glitteriä, ja tätä on sinistä. No toki tää on paksumpaa ja tää on oran vahvusta. Mutta hyvin paljon helpommalla olisin päässyt, kun olisin vaan ostanut sen glitterlangan sieltä, koska tämän saatavuus on ollut ihan totaalisen heikkoa.
Ja tämän puolison äiti löysi sitten yhden kerran tätä sinistä, että olisikohan siellä 2 ollut tai mitenhän sitä oli. Mutta onneksi saan 50 gramman kerran, että tästä nyt, että sanoinkin, että 1 mulle riittää, että saan 1 sukat tästä. Mutta aivan ihana tämmönen glitter. Ja tosiaan tämmönen, en muista mikä tämän sävyn nimi oli, mutta tässä on me sanottu 68, mutta eihän tässä ole. 52 silmukkaa. 2 oikein, 2 nurin joustinresori. Sitten on sileä varsi, ranskalainen käännös ja leveä nauhakavennus. Näitä ei ole muuta kuin höyrytetty ja näistä edelleen kyllä näkee sen, että nämä on tämmöiset niinku, sais kyllä kastella, että ne asettus vähän kauniimmin. Että ehkä kun hän ei ole näitä kerennyt vielä käyttää, niin voisi näin nyt kastella ja ottaa nätimmät kuvat näistä. Mutta ihanaa tämmöistä glitteriä. Maailmassa ei ole koskaan liikaa kimalletta. Niin nämä löytyi tosiaan Hellun paketista. Ja sitten mä tein meille molemmille tällaiset tonttusukat jouluksi. Laitoin siis myös itselleni joulupakettiin ihan itse neulotut sukat. Näissä on lankana myöskin tämmönen kimalle, mutta tämä on tuolta Sittarista My Home Living glitterlankaa, jota ostin värissä niin vihreä, punainen ja sitten on valkoinen glitter. Ja harmittaa kyllä, etten ostanut enempää kuin ne 1 kerät per väri, koska sitten kun mä olisin voinut ostaa tätä lisää, että olisi voinut tehdä itselle tonttulakin glitteristä, niin eihän sitä sitten enää saanut. Mihin kassu on menossa? Haluatko tulla katsoa näitä sukkia? Oo vaan siinä, ole. Niin tein tosiaan puolisolle ja itselle sitten samanlaiset sukat. Mihin sä oot kassu menossa? Haluatko tulla katsoa, miltä sä itse näytät? Niin nämä on ollut meillä molemmilla jalassa, mutta nämä oli kyllä ihanat sitten pitää jouluna laittaa tämmöiset ihanat tonttusukat. Mulla on tosiaan 48 silmukkaa näissä omissa. Mikä piippauttaa? Pidetäänpä hetken paussi. No niin, jatketaan. Sinne tuli toinen nukku ja siellä on nyt Sumu nukkumassa. Selkeästi tässä on nyt tämmöinen mentaliteetti, että 1 per nukkuva paikka. Niin he nyt vaihtoi nukkumapaikkaa. Mutta tosiaan tämmöiset ihanat tonttusukat tein. Ja nämä onkin niitä ainoita lankaostoksia, mitä nyt on tässä tehnyt, eli tätä glitteriä Aran vahvuisena. Huomasin näköjään, että mulla on näköjään jäänyt puhelin, ettei ole lentokonetilassa, mutta toivottavasti ei nyt ainakaan soisi. Mutta tällaisia, näitä tosiaan tein 2, omat on 48 silmukkaa, puolisolle 52 silmukkaa. Ja katsotaanpa nyt, nämä varmaan lähtee nämä tonttusukat nyt sitten odottaa taas ensi joulua. Sitten joululahjaksi muutaman tuubihuivin. Tämäkin on vielä kunnolla viimeistelemättä, tämä on ainoastaan höyrytetty. Tämä on mulle itselle. Tämä on Ivar sillä Kauelin ohjeella. Täällä on taas Ulla Taalasmaat vauhdissa. Mutta tosiaan tämä on Ival Kauelin ohjetta mukaillen tehty. Eli lähtee täältä alhaalta. Täällä on 1 oikein, 1 nurin resori. Sumu, kiitos, riittää. Sitten on raitoja, jotka aloitin tekemään kyllä tämmöisellä 4 kerroksen raidolla, mutta sitten unohdin sen. Ja sitten tein muutaman tälleen, tuli 1 vähän pienemmällä raidotuksella, päätin, että se kuuluu nyt tämän huiviin, että siinä pienenee nuo raidotukset, että ne onkin kapeampia. Ja sitten tää nyt vähän palaa puhki, mutta tässä on siitä Heidi Alanderin 100-kielihuivista tuttua pitsiä sitten tässä yläosassa. Tää on tosiaan, kun tätä ei ole vielä kasteltu, niin tää ei ole kunnolla avautunut. Ja tää olisi ehkä voinut olla vähän isommilla puikoilla neulottu, mutta uskon, että kun pingottaa sitten, niin se siitä avautuu, mutta en ole tosiaan kerennyt, mutta mulla on ollut tää jo käytössä. Tää on aivan ihana. Tää lanka on Dropsin Baby Merinoa ja langat on tuolta kaappien kätköistä. Ja olisin aavistuksen enemmän voinut tähän haluta korkeutta, mutta lanka loppui yksinkertaisesti kesken. Mutta tää on aivan ihana lenkkihuivina ja toisaalta se, että kun tätä huivia ei ole pingottanut eikä tätä pitsiä, niin se on myös vähän tiiviimpi. Ja tää huivi on semmoinen tiivis, ei mikään tiukka. Mutta asettuu kuitenkin tosi kivasti kaulalle näinkin, mutta ehdottomasti haluan tämän viimeistellä, että saisi tästäkin sitten kuvat otettua tämän pitsin oikeasti täältä auki. Toisen tein sitten Ivar Kauelin ihan ohjeen mukaisesti. Siinä oli kans mustaa ja valkoista täällä ja sitten siinä oli ruskea
se pitsiosuus. Ja siitä tuli kyllä tosi kivaa ja lahjan saaja antoi siitä kivaa palautetta, että huivi tuli tosi tarpeeseen, että ei olisi tiennyt ehkä, että sellaista tarvii, mutta on ollut sitten tosi tykätty ja tämä lankahan on tosi pehmeä. Mulla on tässä 3 milliä, 3,5 millin puikot. On näissä huiveissa aina käytössä, että teen semmoisella 40-senttisillä pikkupyöröillä aina näitä, niin mulla on ne ostettuna semmoiset sopivan kokoiset, niin saa helpolla näitä tehdä. Mutta näitä kaulureita mulla haluttaisiin tehdä lisääkin, koska näitä on tosi kiva tehdä ja mulla olisi tullut semmoisia jämälankoja, niin se voisi olla yksi semmoinen tämän vuoden projekti, mitä tehdä, että tekisi näitä ja vähän eri sävyissä ja antaisi sitten vaikka ensi jouluna lahjaksi tai lahjoittaisi vaikka hyvään tekeväisyyteen. Ja miksei lapsillekin voisi tehdä uudet, koska heillä alkaa olla kuitenkin jo aika pitkään ollut käytössä ne samat, niin jospa he sitten haluaisi uudet. Mutta siinä oli kaikki mun valmiit neulat. Mä häiritteekö täältä tulee tämmöisiä. Mä siis kävin tänä aamuna kampaajalla, että mulla on ollut tämmönen tosi tehokas aamu, että mun kello soinut 3.30. Mä oon käynyt tuon meidän Kodan viemässä näyttelyreissulle. Hän lähti Viroon viettämään viikonloppua ja tulin sitten takas nukkumaan ja 19 kampaajalle. Ja nyt on niin kevyt olo, kun on minun mittapuulla lyhyt tukka, niin olipa ihana. Mutta aloitetaan noista keskeneräisistä sitten, koska valmiit oli nyt tässä. Voisin muuten muistin aikana sanoa, että tässä mikä paita mulla on päällä. Tää on mun Mimmi-paita. Ja tää on valmistunut useampi vuosi sitten. Tässä on Robsin Flora langana. Ja tää on kyllä yksi mun lempparipaidoista. Niin mulla on toinen tämmönen ruskeana. Ja siihen liittyen voitaisiin katsoa ensimmäinen keskeneräinen, koska se on myös kaikista pisimpään ollut kesken. Se ei ole kyllä täällä nyt päällimmäisenä, mutta me voidaan täältä se kaivaa. Se on tämän näköisessä projektipussissa. Tää on mun itse ompelema. Tykkään näistä malleista ihan älyttömästi. Eli tää on ollut kans kesken siis varmaan ainakin vuoden. En ole tätä saanut aikaiseksi nyt tehdä, mutta tää on ehdottomasti nyt semmonen, minkä haluan. Eli täällä on tulossa tämmöisestä tummanharmaa keskiharmaasta Mimmi-paita, mutta tästä ei itse asiassa ole tulossa paita, vaan mulla on ostettuna tätä mekkomäärä. Että haluaisin tämmöisen pitkähihasen, vaikka mulla onkin tapana aina näitä kiskoa täältä, mutta haluan pitkähihasen, niin tää on täällä nyt Raklan lisäyksissä menossa. Robsin Flora mulla on tässä lankana, onkohan mulla yhtään vyötettä? On, mutta mullahan ei ole lasit päässä. Tää on 04 tää lankaväri. Eli Flora, miten päin, näin päin. Tää on semmoinen lanka, mistä on itse tykännyt tosi paljon. Nämä on tosiaan ollut paljon käytössä. Pesin tää nyt ihan pakosta nyt ensimmäistä kertaa. Ja en uskaltanut pistää pesukoneeseen, käsinpesu tässä onkin. Ja mä olin tähän sotkenut jotakin tuhkaa tai jotain tuohon eteen. En tiedä mitä olin töissä. En muista enää, että mitä olin sotkenut, mutta niin oli sitten pakko ihan kunnolla pestä, niin lähti onneksi puhtaaksi, vaikka oli vaaleassa paidassa ihan musta jälkiä, totta kai suoraan tässä edessä. Mutta täällä olisi tulossa nyt sitten Mimmi numero 3. Ja tää on kyllä ihana tehdä ja ihana lankaneuloa, mutta tää on vaan tosiaan jäänyt kesken silloin. Että tää taisi jäädä silloin, että sitten tuli jo niin kevät, että ei tehnyt enää mieli neuloa, koska ei olisi ollut enää mitään tarvetta käyttää, niin tää on nyt ehdottomasti semmonen, mitä haluan nyt jatkaa. Niin tätä tuutte varmasti näkemään. Eli Mimmi olisi ensimmäinen keskeneräinen tälle vuodelle. Voitaisiin oikeastaan mennä vähän koko järjestyksessä, vaikkei se olekaan se järjestys, missä mä oon näitä tehnyt, että se olisi ehkä semmonen helpoin. Mulla on sitten ihan uusi toinen aloitus, ei tuolta. Katsotaan missä pussukassa se on. Se on täällä. Tää oli vuoden viimeisen päivän aloitus. Eli täällä olisi tulossa kans paita. Tää on, lankana mulla on tässä Novitan Venla. Oon tätä ostanut joskus käytettynä, tai ostin eräältä, toiselta taisi olla lankahamsteri, ostin isomman määrän tätä Venlaa. Siinä oli useampi paitamäärä. Ja mulla tätä vaaleanpunaistakin oli paitamäärä ja mietin pitkään, että no ehkä tää ei ole, että en mä halua näin vaaleanpunaista paitaa, mutta aika teki tehtävänsä ja taas on semmoinen vaihe, että kyllä mä voin vaaleanpunaista paitaa pitää. Itse asiassa mulla haluttaisiin tehdä tää Mimmikin semmosessa vaaleanpunaisessa, että langanostolakkoahan mulla ei ole, että ehkä vois ostaa siihen langat valmiiksi.
Mutta täältä olisi tosiaan tulossa nyt sitten Rai. Eli Leeni Hoimelan tosi klassikko paitamalli, mitä mullakin on muutama jo neulottuna. Tässä on tosiaan värinä on tää vaaleanpunainen ja sitten mulla noihin raitoihin on tulossa tämmönen vaalean harmaa. Eli tulee aika tämmöisille itselle tyypillisillä väreillä ja uskon, että tästä tulee ihan luottopaita, koska mäpä näytän. Tää on se mun ihan ensimmäinen Rai. Tässä on myös lankana Novitan Venla on tuo harmaa ja sitten tässä on eri sävyisiä noita. Siinä on käsin värjättyä nuo minit, mistä on sitten nuo raidat tehty. Ja kiitoksia edelleenkin vaan hänelle, joka minulle nuo langat antoi, koska minähän tein niistä 2 tämmöistä erilaista rairaa. Toinen on sitten lyhythihainen tumma harmaalla pohjalla. Mutta tämä on ollut tosi ihana, että mietin tuossa vasta, että no en minä halua mistään Novitan Venlasta paitaa, että se ei se ole niin mukava paitalankasta. Mä mietin, että mitä ihmettä, että siis tämähän on yksi mun lempparipaidoista, mistä tää on Novitan Venlasta. Niin kyllä, minä teen nyt toisen. Tässä on vaan huomaa, että tässä on vähän hihat lyhentynyt, että pitäisi ehkä taas vähän kastella, että tässä on hihat kyllä vetänyt vähän kasaan. Et toisaalta mullakin tuo harmaata olisi toinen vaihtoehto se, että tähän pitäisi niitä resoreita, mutta se ei periaatteessa haittaa, että ne on vähän tämmöiset vajaamittaiset, koska tosiaan mulla on tapana näitä täällä vähän kuitenkin pitää ylempänä, niin ehkä hän on ajatellut, että lyhennetään sitten kun aina niin sit minua kiskot. Mutta tätä on ollut kans nyt ihan tosi koukuttavaa tehdä ja me on tässä katsottu nyt noita Studio Kiplingin elokuvia, katsottiin eilen Liikkuva linna ja tätä sitten neuloin siinä samalla ja täytyy sanoa, että oli kyllä ihana elokuva. Aloitettiin Totorosta, sitten katsottiin Henkien kätkemä, nyt Liikkuva linna ja katsotaanpa mitä seuraavaksi. Mutta tätä ehdottomasti aion nyt jatkaa sitten startittomalla tammikuulla, että saisi vielä tälle talvelle valmiiksi tämän. Sitten soffihuiveja mä oon tehnyt useamman. Mä oon tehnyt semmoisesta paksummasta langasta ja sitten ohuemmastakin. Ja mulla on se on täällä vielä joulupussukassa. Täällä on tämmöisiä joulupukkeja ja joulupalloja. Vaikka tää nyt ei ihan jouluksi valmistunut, niin saa nyt kuitenkin olla täällä joulupussissa. Tää on kans mun itse ompelema projektipussi. Tätä en hoksannutkaan näyttää. Tää on mun mielestä ihan superkaunis tää kangas. Tykkään ihan tosi paljon. Mutta täällä joulupussukassa on nyt tosiaan jotain tosi piristävän väristä. Eli täällä on nyt Petit Knitin Sophie Shawl ja tässä on lankana Novita X Moomin tää taikapilvi, ihan sävyssä musta. Ja tää on 50 grammaa 110 metriä, on tosi paksu. Mä 5 kerää tätä silloin ostin ja nyt on tehnyt tätä silleen, että tein sen 2,5 kerää noita levennyksiä ja nyt sitten on lähtenyt kaventelemaan. Niin mulla on tämmönen vaaleanpunainen tuolla oottelemassa, joka on niinkin valmis, että se pitäisi vaan päätellä ja viimeistellä, niin saisi käyttöön. Mutta tästä on tulossa aivan ihana tämmönen muhkea, että mä tykkään tämmöisistä muhkuhuiveista, joita saa oikein 100 kertaa pyörittää kaulan ympärille. Niin halusin ihan tämmöisen mustan ja kyllä tätä on ollut ihan ok nyt neuloa, koska mulla on semmonen kaulan taakse tuleva neulontavalo, niin sen kanssa tätä on ollut ihan kiva neuloa, vaikka onkin musta. Tosi kiva lanka neuloa. Mulla on muistaakseni 5,5 millin puikot täällä. Ja pakko näyttää, että täällä on aivan ihana Pinjo Designin tämmönen, onks tää nyt pässi, silmukkamerkki. Niin tää olisi kans nyt semmonen, minkä haluaisin ehdottomasti nyt pikapuoliin valmiiksi. Tää tulee varmaan vähän semmoiseen yhteiskäyttöön ton puolison kanssa, että varmaan tullaan molemmat käyttämään, koska hän kutisee herkästi, mutta toi on niin pehmeä lanka, että sekään ei häntä kutita. Ja puolison jutuilla jatketaan. Hän ihastui kans tohon siihen Ivar-kauliin, minkä tein lahjaksi. Niin lupasin sitten tehdä hänelle kanssa oman puikkostopparit tippunut. Eli täällä on nyt aloitus
Ja tässä on lankana myöskin Dropsin Baby Merino. Tää raitaosuus tulee, täällä on musta ja sitten on tämmönen turkoosi aika lailla. Että hän ei halunnut valkosta, vaan halusi tämmöisen turkoosin. Että näistä tulee tää raitaosuus ja sitten se pitsiosuus. Niin hän valitsi tämmöisen tummanruskean. Niin tää olisi kans nyt puikoilla ja aivan ihana mallineula. Tosiaan neulon näitä tämmöisiä 40-senttisillä pyöröillä, niin sehän ei ole kun pyörittää ympäri, niin aivan ihana. Se oli yksi syy, miksi haluan just testata niitä sukkienkin tekemiseen, niitä minipyöröjä, että olisiko se semmoista yhtä soljuvaa. En tiedä, sitä vähän mietin, että kun siinä tulee ehkä, että siinä pakko neuloa niin tälleen sormenpäillä, että miten niin kun on tottunut kuitenkin semmoiseen tukevampaan otteeseen, että sitten pitää opetella vähän erilainen neulontaote, että saapa nähdä, miten se tähän löysähkön käsialaan istuu, mutta nämä haluan näyttää mun ihanat puikkostopparit. Löysin Boutique Frillasta, niin nämä on ihanat ja näissä lukee, että crochet all day, vaikka nämä nyt neulontapuikkoina onkin, tai puikkostoppareina, niin virkkauskin on edelleen ihanaa. Mutta tällainen mulla olisi täällä kesken. Mulla on tosiaan 3 mm ja 3,5 mm puikot, millä näitä tresorit on pienemmällä ja sitten muuten sillä 3 puolikkaalla. Niin tää on kanssa tässä nyt ihan vasta aloitettu, vaikka langat kyllä ostin jo ajat sitten, mutta en ole vaan saanut aloitettua. Sitten olisikin semmonen kategoria, mitä on tavoitteena nyt neuloa aika paljon tänä vuonna. Eli sukkia. Nyt kun sain nämä sukat täältä valmiiksi, niin tajusin sen, että mulla on tuolla tosi paljon, mutta mulle paljon käsin värjättyä lankaa, mitä en raskin neuloa. Koko ajan ajattelen, että en mä voi tehdä siitä sukkia, koska se on niin hienoa ja kallista ja kaikkea, että siitä pitää tehdä jotakin isompaa. No, mulla on yksittäisiä vyyhtejä, jotka on ostettu sinällään, että se yksittäinen vyyhti ja ne on vielä tämmöisiä tosi monisävyisiä. Niiden yhdistäminen ei ole ihan yksinkertaista, kunnes mä totesin, että mä käytän joka päivä tämmöisiä ohkaisia sukkia. Mä käytän niitä töissä, mä nukun niillä, käytän niitä kotona, kengässä, ihan joka paikassa. Että nyt lopetetaan se säästäminen ja nyt neulotaan niitä sukkia käyttöön. Olen katsonut Crazy Sock Lady videoita, tosiaan Summerlin videoita, ja Summerlin videosta inspiroituneena tilasinkin itselle sen hänen sukkakirjan, missä on ihan tosi kiva oloisia ohjeita, ja niitä ajattelin sitten niistä inspiroitua. Eli jos sinuakin kiinnostaa sukkien neulonta, niin muistahan tilata kanava ja jäädä seuraamaan, niin miten mun sukkahommat edistyy. Nythän on myös kaikkia sukkalaatikkohaasteita ja tämmöisiä, mutta niihin en ole kerennyt vielä paneutua, että olisiko se semmoinen, koska en hirveästi haluaisi itseäni sitoa tommosiin haasteisiin, koska nytkin huomasin, että tämä startiton tammikuu aiheutti itselle vähän semmoista painetta, että haluanko mä oikeasti olla siinä mukana. Mähän siis ikinä tee mitään neulepingoja tai sellaisia, koska mulla on niin inspiraation tämmöistä johdattelemaa tää neulominen. Ja mitä tässä on muutaman kanssa nyt juteltu, että mikä itsellekin on vaikuttanut vähän tähän, että tietyllä tavalla se, että on neulonut niin pitkään, että mä oon aktiivisesti neulonut jo yli 10 vuotta. Tästä on ehtinyt aika paljon itselle tehdä kaikkea. Mulla on tosi paljon paitoja, mulla on sukkia, huiveja on tosi paljon, mulla on lapasia, pipoja. Että kun ei ole enää semmoista todellista tarvetta, ei tarvi lapsille neuloa mitään, he ei enää. Ja ei ole oikeastaan koskaan hirveästi mun käyttämiä neuleita käyttänyt. Niin, että mihin tarpeeseen sitä neuloa, että kun ei viittisi neuloa vaan sitten niin kuin ihan vaan, niin kuin, että mä en saa sitä että pelkästään tekemisen ilosta, koska sitten mulla ei ole sitä motivaattoria siellä saada valmiiksi, mitä sitä tekisi. Niin mä oon nyt päättänyt, että nyt se loppuu, se säästäminen ja jonkun spesiaalin, että nyt ne oikeasti, koska mä nautin tosi paljon siitä, että mä saan joka aamu valita, että mitkä sukat mä laitan jalkaan, niin tästä tulee sukkavuosi, jolla mä teen itselleni sukkia. Niin aletanpa katsoa, mitä mulla on nyt kesken. Täällä olisi ensimmäiset. Voi että kun palaa, siis tää on tosi kaunis sävy, mutta tää ei oo noin vaalea, mitä se siinä näyttää. Tää on Saakavuulin lanka. Saakavuulin Ida Glitter-lanka. Tää on 75% merinoa, 20 nailonia, 5% hopeastellinaa. Ja tämän sävyn nimi on Keijukermavaahto. Ja tää on siis aivan ihana. Tässä on semmonen tosi kevyt glitter, jota en varmastikaan saa tässä näkymään. Mutta
aivan ihana lankaneulo. Että mä siis vahingossa ostin samalla reissulla. Mä ostin, ajattelin, että mä ostan 2 eri vyyhtiä. Toinen oli tää glitteri ja toinen tavallista. Ja sitten otan ihan vaan, niin kuin, että en katso yhtään, että otan niin kuin samaa sävyä. Ja vaan semmoiset itseään miellyttävät vyyhdit ostin. Ja tuun kotiin ja katsoin, että mä oon ottanut molemmat tätä keijukermavaahtoa. Että ilmeisesti tää on aika ihana. Mulla on tosiaan näissä on 2 millin puikot, 64 silmukkaa. Ja tässä on nyt vähän tätä sukkareseptiä, millä nyt lähden näitä sukkia tänä vuonna tekemään. Eli tässä on nyt 20 kerrosta, 2 oikein 2 nurin resoria. Sitten mulla on 50 kerrosta varressa. Ja Crazy Sock Ladyltä oppineena, niin mä teen nykyään tälle, että mun ei tarvitse muistaa, tai yrittää muistaa, koska minun muisti on ihan tosi lyhyt. Niin mulla on aina 10 kerroksen välein täällä tämmönen hakaneula, niin sitten mä voin siitä aina katsoa, kun teen sitten toisen, että montako kerrosta mulla olikaan täällä. Sitten täällä on ranskalainen kantapää ja nyt on lähtenyt sitten tuota sileää kärkeä neulomaan ja leveä nauhakavennus olisi siihen tulossa. Ja nämä on kyllä aivan ihanan sävyiset. Mä kyllä tykkään näistä saakavuolin satun värjäyksistä. Satu tykkää myös yksisarvisista, niin jotenkin hassua, että meillä sitten nämä värit mätsää. Harmi, kun tää nyt niin palaa tää sävy, koska tää ei näytä ainakaan tuossa mun näytöllä yhtään oikealle. Mutta ne olisi ensimmäinen keskeneräinen sukka. Mä en ole ikinä neulonut mitään Westknitsiltä eli Steven Westiltä. Mä oon kyllä aloittanut sen raitahuivin. Mikä se nyt on se klassikko raitahuivi? Te nyt varmaan koko ajan sanotte sitä, mutta mä en vaan nyt muista sitä. Mutta mä en ole ikinä saanut valmiiksi. Mutta nyt hänellä oli että sai ilmaiseksi häneltä tämmöisen sukkaohjeen ladattua Ravelrystä, niin minähän innostuin tässä sukkainnostuksessani. Lankana mulla on näissä tämmönen harmaa Novitan Venla, mikä on sama harmaa kuin tuossa villapaidassa, että sitten siinä valmiissa paidassa, että sitten niissä raidoissa. Ja täällä olisi tulossa nyt pintaneule sukkaa. Nämä oli Dustland Socks nimellä. Näissä olisi oikeasti ollut sellainen pitkä kaksinkertainen resori, mutta minä halusin tehdä kuitenkin ihan tämmöisen perusresorin. Ja tänne on nyt tehty tätä mallikertaa ja aivan ihana kyllä neuloa. Sen verran muokkasin myös ohjeesta, että mulla on tässä se 64 silmukkaa, minkä on todennut, että on mulle sopiva. En tiedä sitten, että miten se nyt tämmöisessä pintaneulekuviossa, että olisiko voinut ottaa isomman koon, että se olisi silti ok, mutta en nyt uskaltanut lähteä riskeeraan, niin teen sitten itse sillä 64 silmukalla. Tämä on kuitenkin tosi helppo oli just siihen silmukkamääräänkin tehdä. Näissä on 1,75 Zajakon puikot, koska mulla ei kakkosia enää ollut vapaana. Ja aivan ihanat. Niin näitä olisi myös nyt tarkoitus tehdä. Nämä on ihana siinä mielessä, että saa vähän tämmöistä, mulla ei hirveästi pintaneulesukkia ohkaisia ole, niin näistä tulee sitten tosi kivat. Mun yhdet ihan lempparit sukat, mitä tykkään käyttää, on juuri tästä samasta Novitan Venlasta, ostettu silloin tältä lankahamsterilta ja tosiaan sain aika ison määrän silloin lankaa edullisesti, niin mulla on tästä harmaasta ja sitten siinä on samalla lailla kuin Mimmissä, niin tässä resorin jälkeen nypyt muuten ihan perussukka. On ollut ihan lempparit, niin ihana saada toiset tämmöiset perushiiren harmaat sukat. Mutta Dustland Socks ja Steven Westin ohje nyt sitten taas maksullisena Ravelryssä. Ja nämä on tällaisessa projektipussukassa, minkä äitiltäni sain joululahjaksi. Olen kyllä tämän itse valinnut Oulun kädentaitomessuilta ja mä oon monta vuotta haaveillut näistä Katja Saarion pussukoista. Ja häneltä vihdoinkin tuli tämmönen näin iso, että se menee myös projektipussina, niin halusin kyllä sitten ostaa ja vähän siinä mietiskelin, että raskinko, enko raski, ja sitten äiti sanoi, että no hän ostaa sulle joululahjaksi. Ja minähän olin ihan totaalisesti unohtanut koko toiveeni ja että mä oon itse ollut ostamassa ja mä olin oikeasti yllättynyt, kun se joulupaketista löytyi. Niin oli kyllä toimiva joululahja. Täällä on ihana tämmönen herkkä balleriinakettu. Sitten vuoden ihan viimeinen aloitus on tällaisessa projektipussissa. Mä tosiaan tykkään näistä. Mä oon itse tehnyt näitä. Näissä on tämmönen aika leveä pohja. Näissä on tämmönen kiristys näin, että se menee kokonaan kiinni. Pienet kahvat. Niin nämä on tosi kivoja, koska nämä pysyy tälleen pystyssä. Näihin menee just sopivasti aina tommonen
100 gramman pallero ja se sukat sinne mahtuu, niin nämä on mun ihan lemppari sukkapussukoita. Mulla on tosiaan toinen, oli täällä tämmönen, tää on punahilkka kangas, aivan ihana. Mä oon tän kankaan saanut, kiitos vaan kankaan antajalle. Niin täällä on viime vuoden ihan viimeinen aloitus. Sitä on niinkin vähän aloitettu, että sitä on just tehty resoria vähän. Eli täällä on kans tulossa 2 nurin resori. Ja Samarlista inspiroituneena hän käyttää tosi reippaasti värejä. Mä oon miettinyt, että mihin mä käytän tämmöstä, että tää ei todellakaan ole hirveästi mun väri niin yhtään isommassa kaavassa. Toki nämä on vaan 20 gramman mini, mutta hän käyttää tosi rohkeasti värejä. Niin nyt sitten lähdin hänen inspiroimana, niin tätä tulee nyt sinne resorista puolet. Ja sitten se jatkuu tämmöisellä. Tää on myös Saagavuulin värjäys. Tai sitten tää on ketjuarssi. Mulla on 2 tosi samansävyistä näitä. Ja mä en oo varma kumpi niistä on, koska tää on itsestään purkulankaa. Mä oon kerran tän jo neulonut muutaman muun langan kanssa paidaksi, mutta siitä paidasta tuli niin tiivispintainen, että mä en siitä tykännyt. Ja onneksi ihana äiti purki sen mulle, niin saan nämä langat parempaan käyttöön. Niin näistä olisi nyt tulossa sitten sukat mulle itselle nyt tähän sukkainnostukseen. Sama 64 silmukkaa perussukat tulossa. Ja ootan kyllä, että pääsen näitä taas jatkamaan, koska näitä keskeneräisiä on nyt kyllä tosi ihania mulla. Mutta siinä oli kaikki, mitä mulla oli kesken. Tosiaan nyt kun startitonta tammikuuta vietellään, niin periaatteessa ei saisi edes olla mitään uusia ajatuksia aloituksista. Mutta mä tosiaan huomenna todennäköisesti saan ne uudet puikot, niin kyllähän mun on ehkä pakko niillä lähteä kokeilemaan jotakin tekemään. Sumu siellä asettelee peittoa, että saisi kivemman nukkumasennon. Mutta toivottavasti viihdyit tämän jakson parissa. Oli aivan ihana päästä kuvaamaan. Mä jään tänne ootteleen, että lapset tulee viettää äitiviikkoa. Niin saadaan nauttia vielä lomasta. Mä kävin tuossa pari päivää joulun jälkeen töissä ja nyt sitten vielä vajaa viikon lomalla ja sitten takas taas sorvin ääreen. Nyt onkin jännittävät paikat, koska mulla on tällä hetkellä työsopperia jäljellä vaan tuohon tammikuun loppuun, niin nyt vaan toivotaan kovasti ja pidetään peukut pystyssä, että sais työlle jatkoa, niin ei tarvitsisi työttömäksi jäädä. Ne on aina näissä pätkähommissa semmoista, että saa aina sitten vähän väliä jännitellä, että jatkuuko vai eikö jatku. Mutta mulla olisi tosiaan tarkoitus tässä tänä vuonna kuvata tiiviimmin, että toivon, että nyt tässä kun kaikki muutot ja talonmyynnit ja avioerot ja mitä kaikkea tässä onkaan ollut vuoden aikana, että on ollut aika vauhdikas vuosi. Tosiaan nyt sitten loppuvuodesta niin saatiin Hellu meille tänne asumaan ja on kyllä ollut kaikilla opettelua hyvässä ja pahassa, että meitä on pienissä neliöissä 4 ihmistä, mutta aivan ihanaa kuitenkin. Minä toivotan sulle oikein ihanaa alkanutta vuotta. Toivottavasti nähdään pian seuraavan jakson parissa ja oikein ihanaa viikonloppua. Moi moi!